Olipa kerran Pertti. Pertti lähti laivalle, jonka nimi oli Jorma. Joo, sen laivan nimi oli Jorma. Ja kun Pertti oli menossa sinne, niin vartijat kysyi häneltä, että onko hänellä rahaa tulla tänne. Ja Pertti täysi, ettei ole. Hän laittoi näkymättömyystilan päälle ja luuli olevansa näkymätön, mutta ei hän ollut. Vartijat näkivät kyllä hänet. Niillä kävi sääli Perttiä ja sitten Pertti pääsi ilmaiseksi. Mutta sitten Pertille tuli ihan kauhean nälkä keskiyöllä. Se muisti, että sillä ei ole yhtään rahaa mukana. Se huomasi, että sen serkku oli justiinsa lopettamassa kakun syöntiä, mutta siinä oli 5% näistä kakkua jäljellä. Niin sitten Pertti kävi kysymässä, että saako se syödä ne loput siitä. Niin sitten se sanoi, että se saa syödä. Sitten kun Pertti oli syönyt ne loput, niin sille tuli paha olo, niin se oksenti penkille. Ja se oli vielä kangasta, penkki. Se oli kangasta, niin Pertille tuli pikkuisen siivottavaa. Mutta sitten ne vartijat tuli ja sanoi, että äläpäs kuule nyt siivota tuota sinun sotkun jälkeäsi. Ja sitten kun Pertti oli siivannut ne, niin Pertti meni nukkumaan. Sitten Pertti oli kerennyt nukkua 5 tuntia. Sitten se tunti, että se jalat oli märkiä. Ja se ei johtunut siitä, että se olisi pissannut housuihinsa, vaan se johtui siitä, että se laiva oli uppoamassa. Niin Pertille tuli kauhea paniikki ja sen serkku nukkui viereisessä huoneessa, joten Pertti kävi herättää sen. Ja sitten ne lähti sinne kannelle päin. Ja kun ne kärkkäsi sinne kannelle, niin se laiva oli just uponnut. Mutta ne pelastusveneet jäi sinne veden päälle. Niin Pertti ja sen sukulainen Väinö menivät pelastusveneeseen kummatkin samaan. Mutta sitten yksi vene, just se vene mihin ne meni, niin sitten se törmäsi kiveen. Siihen rupesi pikkuhiljaa tulee vettä. Se Väinö näki siitä veneestä, että jonkun 15 metrin päästä on saari. Ja sitten se ajatteli, että ne vois mennä sinne turvaan. Mutta sitten, kun ne oli siellä, niin ne huomasi puussa kyltti, jossa luki, täällä on hyvin vaarallisia kettuja, jotka syövät ihmisiäkin. Sitten ne lähti pikkusen nopeasti, muuten lipettiin. Loppu.